Ulla, kun ovi narahtaa auki, ilkeästi kirskuen. Ruosteiset saranat täytyisi kai rasvata. En ole käynyt täällä lapsuuteni jälkeen, ja siitä on aikaa jo enemmän kuin vuosikymmen. Valo katkaisi ja sytyttää lampun, joka tuottaa olemattoman pienen valon, joka pienen ikkunaluukun avulla riittää valaisemaan ullakkohuoneen. Katselen hieman näin sekalaisen läjän kaikkea mahdollista roinaa ja rompetta ympäriinsä. Erikokoisia puisia ja pahvisia laatikoita, pesäpallomailuja ja kirjoja. Kaikki hämähäkin seitin ja paksun pölykerroksen peitossa. Ja sitten näenkin sen. Kauniisti muotoiltu suuri kirstu perimmäisessä nurkassa. Kyljessään outo symboli. Mikä se on? Mitä se mahtaakaan tarkoittaa? Kävelen kirstun luo ja puhalan enemmän pölyt pois sen päältä. Kirstun kyljessä on pieni avain. Malttamattomana käännän sitä ja nostan kannen ylös. Sillä näyttäisi olevan jonkinlainen rumpu ja valkoharmaa luu. Ehkä jollekin ihmiselle aikoja sitten kuulunut. Rummun kylkeen on piirretty samanlainen outo symboli kuin oli kirstun kyljessäkin. En voi olla ottamatta sitä käteeni, sillä tahdon tunnustella sitä hieman. En voi maltaa mieltäni, haluan kuulla, miltä rumpu kuulostaa. Otan luun ja paukautan sitä varovasti rummun kylkeen. Kuluu matala ja kumiseva jysäys. Lyön siihen vielä uudestaan kovemmin ja kohta huomaan paukuttavani rytmiä. Minut valtaa outo olo. Aivan kuin rummosta siirtyisi minuun jotain kummallista energiaa. Tuntui kuin aika hidastuisi, enkä voi olla hakkaamatta rumpua. Sen rytmi tuottaa minulle mielettömän hyvää oloa, kuin jotain euforiaa, hakkaan yhä kovempaa ja lujemmin. Ilmassa leijaileva pöly muuttuu jähmettyneeksi paikoilleen. Se enää leiju ollenkaan, aivan kuin joku tai jotkut liikkuisivat varjoissa. Ja sitten huoneen valo alkaakin kasvaa kirkkaaksi. Kaikki ympärillä pysähtyy. Ainoastaan rumpua hakkaava käteni liikkuu ilmassa. Rummun kumina on voimakas. En voi kuvitella mitään suurempaa tai kovempaa ääntä. Sen täytyy kuulua kilometrien päähän. Katseni siirtyy pieneen ikkunaluukkuun. Näen ikkunasta metsien toiselle puolelle, sillä puut alkavat heilua ja taipua villisti, aivan kuin ne tanssisivat jotain outoa tanssia. Mäennyppylät ja vuoret alkavat vääntyä sijoiltaan pois katseeni tieltä. On aivan kuin ne olisi tehty hyytelöstä, jota suuri lusikka venyttää. Näen yhä kauemmas ja kauemmas. Näen kuinka planeetat, tähtisumut ja galaksit repeilevät. Tarkennan katsettani ja näen klusterit ja superjoukot. Lopulta koko universumi muuttuu pieneksi kirkkaaksi palloksi. Niitä on monia, samanlaisia palloja vieri vieressä. Kun loputtomasti jotain saippua kuplia, muodostan yhä suurempia ja ihmeellisempiä rakenteita. En kestä tätä enää. Rummun energia on liian voimakas. Se runnoo kaiken tieltään. Alan hidastamaan tempoa. Iskut synnyttävät valtaisia energia-aaltoja, jotka lävistävät pulseina koko kaikkeuden. Rumpu alkaa hiljentyä, ja vähän kerrallaan galaksit ja planeetat asettuvat sijoilleen. Aika alkaa taas liikkua vähän kerrallaan nopeutuen. Lopulta puut ja vuoretkin ovat taas omilla paikoillaan. Ilmassa leijuva pöly alkaa liikkua. Ensin kohmeisena, sitten normaalisti. Vielä viimeinen vaimea kolahdus ja kaikki on pois.
asetan rummun varovasti takaisin sijoilleen kirstuun ja kierrän avaimella lukkoon. Lihakseni vapisevat ja tärisevät, minua heikottaa. Aivan kuin olisin toipumasta jostain vakavasta sairaudesta. Horjuvin askelin pääsen ulkon ovelle ja näin jään nojaamaan oven pieleen. Katson vielä hetken kirston kyljessä olevaa symbolia ja sammutan sitten valot lähtiessäni. Kävellessäni varovasti portaita takaisin eteeseen. Avain taskussa, niin en voi olla miettimään, että tätä täytyisi näyttää kavereillekin. Ehkä kutsun heidät kylään huomenna.